Tervetuloa kuuntelemaan niin sanottu toivoton tapaus podcastia. Tässä jaksossa meillä on vieraana Cruella Johansson. Cruellalla on pitkä päihde- ja rikostausta. Lapsuudessaan Cruella on kiertänyt tukiperheistä lastensuojelulaitoksiin asti. Lapsuudessa koetut traumaattiset kokemukset ajoivat Cruellan käyttämään päihteitä hyvin nuorena. Tästä lähti päihde- ja rikoskierre, joka johti vankilaan asti. Nykyään Cruella on koulutettu kokemusasiantuntija ja somepersona. Tässä jaksossa käsitellään asioita, jotka saattavat aiheuttaa ahdistusta, joten tätä jaksoa ei suositella herkille ihmisille. Tervetuloa kuuntelemaan. Niin sanottu toivoton tapaus. Tervetuloa kuuntelemaan Toivoton podcastia ja tänään meillä vieraana varmasti mielipiteitä jakava persona Johansson Cruella. Tervetuloa ja kiitos, että pääsit osallistumaan tähän meidän podiin. Terve ja kiitos, kun pyysit minut tähän. Oikein mukava. Sanottakoon sen verran kuulijoille, että mehän tunnetaan entuudestaan. Tämä ei ollut semmoinen villikortti, että lähestyn sua, että hei, että olisi kivaa saada, vaan me tunnetaan entuudestaan ja me joskus aikoinaan heitin sulle tämmöisen villi-idea, että jos sua kiinnostaa osallistua meidän podiin. Sulla oli silloin vähän erilainen elämäntilanne. No oikeastaan huomattavastikin erilainen tilanne. Se oli silloin, kun käytiin vielä päihteitä ja elin sitä rikollisen elämää, niin silloinhan me tutustuttiin ja muutenkin rupesin olemaan aika pohjalla siinä vaiheessa. Et ennen sitä vankilareissua sitten. Joo. Aloitetaan koomisesti ja lähdetään sitten vähän syvempään päätyyn. Muistatko sen päivän, kun lähdit vankilaan? Itse asiassa muistan. Tai itse asiassa oli ilta, kun lähdin, mutta muistan. Mehän nähtiin sinä päivänä, ajeltiin ympäri Kuopioon. No en mä sitä muistanut, että... No okei, ei mennä siihen se enempää. Mutta joo, eli tosissaan tunnetaan aikaisemmin ja näin poispäin. Mutta nyt jos lähdetään itse sitten tähän aiheeseen, niin ehkä mä haluaisin vähän kuulla sun lapsuudesta ja nuoruudesta ja vähän siitä, että ehkä mikä johti sut tähän pisteeseen, missä niin kun nyt oot, niin mistä päin sä tuut ja missä sä oot kasvanut? No mä oon syntynyt Helsingissä vuonna 1987 ja mä asuin elämästäni ensimmäisen vuoden ensikodissa äitini kanssa ja siitä sitten, kun olin täyttänyt vuoden, niin lähdettiin niin sanotusti omilleen asumaan ja no siitä se varmaan vähän niin kuin mun helvetti sitten alkoi, että meidän äiti rupesi juomaan ja pyörimään missä pyörii ja ei paljon silloin välittänyt enää missä minä oon ja mä olin 2-vuotias, kun ensimmäisen kerran jouduin tyttökotiin ihan vaan siitä syystä, kun äiti ei välittänyt eikä huolehtinut. Sitten 93 vuonna muutettiin Helsingistä Siilinjärvelle ja Siilinjärvellä mä sitten vietin hullua nuoruusaikaa. Okei. Hei, sanoit, että äitin kanssa oot ensimmäisen vuoden ja siitä eteenpäin niin kun, tai sieltä mikä sitä oli? Tyttökoti, niin missä sun isä oli? No itse asiassa en kyllä tiedä, missä se oli, että mä oon vahinkolapsi ja mua ei ole niinku haluttu tähän maailmaan. Niin siitä voi varmaan päätellä, että mun biologinen isä ei ole koskaan halunnut olla tekemisissä mun kanssa. Tiedän kyllä kuka hän on, mutta eipä silleen tunneta toisiamme. Okei. No sä lähit sieltä Helsingistä ja päädyitte Siilinjärvelle, niin oliko tällä joku erityinen syy, että te sinne Siiliin ajauduitte? No, sitä mä oon itsekin ihmetellyt, että minkä takia muutettiin. Itse asiassa olen kuullut näin, että vuorokauden aikana niin on meidän äiti päättänyt, että muutetaan Siilinjärvelle ja oltiin sitten muutettu aika nopeilla tahilla sinne. Olen yrittänyt kysyä äidiltä, että minkä takia, mutta en ole koskaan saanut siihen minkäännäköistä selitystä. Että mun mummo sanoi silloin mulle, että meidän äiti olisi lähtenyt pakoon jotain, mutta tiedä sitten. Okei.
Mutta Siilinjärvihän on kiva kunta Pohjois-Savossa. No sä siellä Siilissä sitten kasvoit. Ja sä oot kokenut lapsuudesta asti väkivaltaa, eikö näin? Kyllä. Niin haluaisit vähän avata tätä, että millä tavoin tämä väkivalta on sun elämään niin kuin tullut ja minkälaista väkivaltaa suhun on se lapsuudessa käytetty? No, mun äiti on ollut henkisesti ja fyysisesti mua kohtaan koko lapsuuden väkivaltainen ja se on oikeastaan aina haukkunut mua, että musta ei ole mihinkään ja se vihaa mua ja on joskus muistan, kun se sanoi jopa sen, että se tappaa mut ja kaikkea tällaista. Mä olin ala-asteella, kun se ensimmäisen kerran hakkas mut tajuuttomaksi. Ja no, voitte kuvitella, kun tollaisessa ympäristössä niin kun kasvaa, niin se luo aika paljon turvattomuutta ja kaikkea muuta traumaa sitten jättää. Että oma äiti pystyy semmoista tekemään. Kyllä, ja on miettinyt sitä, että minkä takia niin kuin, jonkun äiti ei niin kuin, rakasta omaa lasta, eikä hyväksy sitä sellaisena kuin se on. Niin en pysty niin kuin, ikinä käsittämään sitä, että mitenkä niin kuin, oma äiti voi hakata omaa lasta tai haukkua sitä niinkin hirveellä sanoin, mitä se on mua haukkunut lapsena. Että muistan pikkutyttönä, kun nukuin esimerkiksi isän vieressä päiväunia, niin heräsin sitten siihen, kun meidän äiti repii mua sängystä ja huutaa, että vitu huoraa, että täällä kun nussit isäs. Niin on jotenkin ihan käsittämätöntä ajatella, että miten oma äiti voi kohdella noin. Siis kuulostaa aivan järkyttävältä. Olitko sitten jollain tavalla jotenkin heittomerkeissä niin kuin erilainen, että olit se villitapaus tai niin kuin näin poispäin, että kun sillä äitillä sitten meni suhun käämit, palokäämit, meni hermot. No, olit se villitapaus, teit sä jotain, törtteilit sä tai niin kuin mistä? Niin kuin? No en mä kyllä ole, silloin kun tämä kaikki henkilö ja fyysinen väkivalta alkoi, niin en mä ole koskaan tehnyt mitään sellaista, että mä olisin niin kuin ansainnut sen tai että siihen olisi ollut mitään järjellistä syytä. Siis kukaanhan semmoista ansaitse, mutta mä niinku just sitä yritän, että oliko sillä äitillä sit niinku itsellä niin huono olla, vai mistä se niinku johtuu, että se niinku rupesi omaa lasta kohtaan käyttäytyy? Mä en tiedä. Mä oon yrittänyt itsekin miettiä sitä syytä, että minkä takia, ja silloin lapsena ja nuorena aika paljon syytin itteeni, että mussa on vikaa, ja mä en kelpaa tällaisena kuin mä oon, ja näin. Mutta en pysty sanomaan minkäännäköistä järkevää syytä siihen. Että kyllä mulla jossain vaiheessa rupesi sitten tulemaan käytösongelmia, joka on varmaan niin kuin ihan ymmärrettävää, että kun on kokenut tuommoistakin lapsuudessa, niin mä rupesin sitten oireilemaan kyllä, että on aina ollut kyllä villi ja paljon on myös kokeillut rajoja. Mutta mulla on tietenkin ollut lapsena myös hoitamaton ADHD, joka on siis hoidettu vasta, tai itse asiassa vuonna 2022 mä sain vasta diagnoosin siihen, kun mä itse hain niihin tutkimuksiin ja hoidin sen loppuun asti, että sen mä tiedän, että mun lapsuudesta, olisiko ollut mitä 95-97 vuonna, niin on niin kuin tullut Kyssiltä kirje meidän äitille, jossa on sanottu, että mut pitäisi viedä ADHD-tutkimuksiin, mutta meidän äiti ei ole koskaan kyllä sitten vienyt. Ei sitä ole kyllä kiinnostunut sellainenkaan. Okei. Että olisiko siinäkin sitten joku häpeä, että lapsi saa jonkun diagnoosin tai jotakin. Anyway, tosi kurja juttu. Ja siis ei ole yhtään ihme, että tulee tämmöisiä itsetunto-ongelmia, ei ole yhtään ihme, että pieni nuori lapsi rupeaa syyttämään itseensä, kun koko ajan saa kuulla sitä, että sä oot huono, sä et kelpaa, sitä sun tätä, niin sitähän nopeasti rupeaa kääntymään itseensä vastaan. Kyllä, ja sitten niin kuin mä muistan senkin, että mä oon ollut lapsena ja nuorena tosi epävarma itsestäni, että mä oon aina inhonnut omaa peilikuvaa silloin pikkutyttönä ja aina oon löytänyt itsestäni hirveästi virheitä, että kun se ei ole hyvää ja tälleen, että se paljon pohjaa myös totta kai sitten siihenkin, että minkä takia mä oon lähtenyt käyttää päihteitä ja olen myös löytänyt sen rikollisen elämä. No kerropa mulle, että mitä sä, kun sä silloin nuorena, minkä ikäinen nyt olitkaan, kun sä peiliin tuijotit, niin mitä sä näit sieltä? No se, mitä mä oon pikkutyttönä nähnyt, niin kyllähän mä näin paljon inhoa siellä peilissä. Että
olen ollut todella epävarma itsestäni pitkälle elämässä. Aikuisiällä on vasta ruvennut kasvattaa itselleni itsevarmuuden ja tajuamaan sen, että ei mussa ole vikaa, että ei todellakaan. Että mussa ei ollut lapsena, eikä teininä, eikä aikuisena, niin ei mussa ole ollut mitään vikaa. Kyllä. No hei, sulla oli ne itsetunto-ongelmat ja sit sä rupesit vähän niinku tukahduttaa niitä ongelmia ja just tätä äidin tuomaa negatiivista kuvaa itse sinusta niin päihteillä. Ja sä aloitit ne, olit se minkä ikäinen päihteiden käytö? No olisinko ollut 12 tai about 13. Mutta aika nuori olin, kun rupesin käyttämään alkoholia. Että silloin tietenkään en ymmärtänyt syytä, mutta nykyään ymmärrän sen, että se oli pakokeino jollain tavalla siitä pahasta olosta, mitä mulla oli. Että on kumminkin tukaahuttanut oikeastaan aikuisikään asti omia tunteita päihteillä, niin. Oliko sulla se päihteiden käyttö niin kuin minkä tyyppistä? Oliko se aina, että vetää nuppiturvoksia ja herätään seuraavana aamuna ihan, että mitä eilen tapahtui, vai oliko se semmoista hienoa siemailua, voisiko sillä tavalla? Ei se kyllä silloin nuorena. Silloin kun mä löysin sen alkoholin, niin silloin nuorena niin kyllä tuli vedettyä tukka niin sekaisin, että ei ollut välillä edes muistikuvia, mitä oli tehnyt. Ja ei siinä ollut niinku mitään tolkkua siinä vaiheessa. Eikä kyllä missään vaiheessa ollut tolkkua, mutta en osannut nuorena juoda silleen, että juo vaan muutama. Juotiin aina päätyyn täysillä. No sit kun sä olit päihteissä, niin olit se minkälainen, olit se väkivaltainen vai semmoinen porukan hauskuuttaja vai minkä tyyppinen ihminen? Kyllä mä oon varmaan ollut se porukan hauskuuttaja, mutta mä oon myös ollut väkivaltainen. Että niihin aikoihinkin tuli paljon pyörittyä poikaporukassa, niin ryypättiin jätkien kanssa ja hakattiin ihmisiä. Et mä oon ollut tosi aggressiivinen pitkällekin elämää ja tosi vihainen, että on kantanut vihaa niin kuin mukanani pitkään. Ja se vihakin on ollut niin kuin selviytymiskeino siitä omasta pahasta olosta. Mutta järkevä ihminen varmaan tajuaa, että vihan kanssa on ihan vitun raskasta elää. Kyllä. No oliko se semmoista ihan tietoista, että nyt perjantai kun tulee, niin veetään päätyy ja sitten lähdetään kylille pieksää ihmisiä, vai oliko se niinku minkä tyyppistä? Kyllä se jossain vaiheessa oli sitä, että pikkupaikkakunnallakin, kun tuolla Siilijärvellä asuttiin, niin ryypättiin ja lähdettiin ihan asioikseen tappele ihmisten kanssa. Oliko ne ihan ketä sattuu ihmisiä vai? No välillä oli sille, että kun siilijärveläiset ja nilsiäläiset tappeli niihin aikoihin keskenään, niin me tapeltiin aina nilsiäläisten kanssa. Ja jossain vaiheessa sitten mentiin Kuopioonkin ja siellä sitten aiheutettiin happeningia ja tapeltiin. Ja yleistä pahennusta. Yleistä pahennusta, niin pikku räkänokat sillä kaljapullo kädessä, niin oho. Okei. Hei oliko sulla sitten muuta tämmöistä rikollista käyttäytymistä silloin nuorena kuin tämä väkivaltaisuus? No joo, mä rupesin aika nuorena jo varastaa. Mä aloitin varastaa vanhemmilta, sitten mä rupesin varastaa pyykkituvasta vaatteita, ja siihenkin oli syy se, että mä en itse saanut koskaan lapsena mitään muuta kuin turpaa äidiltä, niin rupesin sitten varastaa vaatteita, ja jossain vaiheessa löysin tieni Kuopioon, uudet mahdollisuudet, isommat kaupat, varastelin sielläkin. Ja Kuopiossakin sitten löysin sellaisen porukkaan, missä oli vähän vanhempia konkareita ja ne opetti vielä paremmin varastaa. Ja meikäläinen oli kyllä, mä muistan sen, että mä olin kyllä niin ylpeä itsestäni siitä, kun mä onnistuin jossain. Mä olin hyvä jossain. Että se, että kun mä ensimmäisen kerran varastin, onnistuin siinä, en jäänyt kiinni, niin siitä tuli ihan sairaan hyvä fiilis. Tuli sellainen olo, että jes, että ei vittu, mä oon hyvä jossain. Ja rupesi kasvaa sitten itsevarmuus tällä tavalla tuohon rötöishomma. Okei. Ja sä sitten Mutsin kanssa asustelit siellä Siilissä ja teit näitä sanotaanko keikkoja, että varastelit kaupoista ynnä muuta. Niin sun tiesit jossain vaiheessa vei jonkun tasoisen laitokseen. No siis mä oon koko lapsuuteni, kun
muutettiin Siilinjärvelle, niin siitä lähtien niin mä oon ollut tosi paljon laitoksissa, perhekodeissa ja millä nimellä nyt kukakin niitä kutsuu, mutta todella paljon on ollut, että olen sitäkin miettinyt sitä syytä, että minkä takia, ja kysyinkin lapsena, että miksi mut laitetaan tommosiin paikkoihin, että kun mä en halua mennä, niin ainut syy on siihen, että meidän äiti ei ole jaksanut mun kanssa. Okei. Tai näin ainakin hän mulle sanoi, että ei jaksa minua, että sen takia mut pistetään tollasiin. No kun sä olit näissä kaiken maailman laitoksissa ja tukiperheissä ja muita, niin minkälaisia muistoja sulle näistä jäi? Et oliko ne semmoisia hyviä paikkoja, turvallisia paikkoja? No, Tuntiko sä turvallisuutta? no ei todellakaan, mä muistan sen, että yhdessäkään paikassa ei ollut hyvää olla ja en tuntenut kuuluvani sinne millään lailla. Ja kyllä mun mielipide on se, että ne perheet tai paikat, ketkä piti meitä lapsia siellä, niin ne teki sitä vaan rahasta, että ei ole minkäännäköisiä, tai sanotaanko, että ei ole positiivisia muistoja, että pelkkää negatiivista. Okei, kun vois kuvitella tuommoisen toimintaan, kun lähtee esimerkiksi tukiperheeksi, sitä oikeasti tehdään sydämellä sitä hommaa, eikä silleen, että nostetaan helpot rahat ja antaa lasten olla minkälaisia sitten on. Niin, mutta sitten kun miettii taas sitä, että kun mut vietiin niihin paikkoihin, niin se oli mulle niin se rangaistus siitä, minkälainen mä oon. Kyllä. Että mun äiti vie mut jonnekin muualle kuin omaan kotiin, niin sen takia, kun se ei jaksa mua, niin se oli vaan rangaistus siitä, että mä oon tällainen, nyt mä joudun tänne. Kyllä. Niin eihän se millään tavalla tunnu lapsena hyvälle. Ja sitten kun ei ne perheet ollut rakastavia ja huomaavia, ei mitään tällaista, ei todellakaan. Että, Elikkä tästäkin semmoinen tietynlainen katkeruus vaan sitten, tai vihaa. Niin, kyllä. Ja varmaan omalla tavalla myös semmoinen olo tuli, että mut on taas hylätty jonnekin. Että joka kerta, kun mua vietiin paikasta paikkaa, sit kun ne perheet tai ne laitokset, missä mä olin, ne vaihtui tosi useasti ja nopeillakin tahilla, niin muahan nyt heiteltiin vaan paikasta paikkaan. Ja aina se uusi fiilis tai se sama fiilis, että ei vittu, taas mut hylätään tänne ja taas mut tähän toiseen paikkaan hylätään. Ja sitten miettii sitä lapsenakin, että minkä takia noi ei halua pitää mua. Kyllä. Miksi noi ei halua pitää mua? Et koko ajan sitten se vaan kierre taas jatkuu, että mä koin ole hylätyksi tulemisen koko ajan. Okei. Elikkä sekään ei mennyt nappiin sun kohdalla. No ei näköjään. No sä kiertelit näitä paikkoja pitkään ja sittenhän tulee aika, kun on niin sanotusti vapaa sitten. Niin mikä se fiilis on, kun täyttää 18, eli tulee täysikäiseksi ja koko elämänsä tuntenut vaan sitä hylätyksi tulemista ja äidin rakkaus jäänyt, voisiko sanoa kokonaan saamatta. No ihan ja täysin. näin poispäin. Niin mikä se fiilis sitten on? Onko se silleen, että nyt mä enää pidättele, mikä mä voin tehdä, mitä mä haluan, vai mikä se on se, mikä kumpuaa, kun se kierre päättyy lopulta? No siis kyllähän siitä tietyllä tavalla tuli semmoinen fiilis, että jes, että nyt mua ei voi kukaan laittaa enää mihinkään. Että se on se. Okei. Hei sulla on tai oli veli, hän on edesmennyt, niin oliko hän sitten kotosalla? Kyllä. Mä muistan, että yhdessä perheessä se oli ihan kerran pari mukana, mutta kyllä se oli minä, joka näitä paikkoja sitten kierti, ja pikkuveli oli sitten vanhempien kanssa kotona. Okay. Niin se aiheutti ihan ymmärrettävästikin niin ihan lisää vaan haittaa mulle. Kyllä. Että oli vaikea hyväksyä se, että mun ei anneta olla kotona ja veli saa olla. Niin mä en sitä pystynyt ymmärtämään millään lailla. Kyllä. Onko teillä sama isä tai velin kanssa? Ei ole. Että silloin kun me muutittiin 93 vuonna äitin kanssa Siilinjärvelle, niin ei mennyt kauankaan siitä, kun meidän äiti tapasi sitten mun isäpuoleen ja aika äkkiä ne meni naimisiin ja teki mun pikkuvelje. Mutta isästä mulla ei ole pahaa sanottavaa, että hän on mun elämä yksi tärkeimmistä ihmisistä, tai isäpuoli, mutta hän on mulle kyllä kuin isä, okay. Tai oli. No hyvä, että joku aikuinen edes sitä lapsuudesta, mikä sitten on toiminut semmoisena niin kuin
vanhemman roolissa. Niin, ja turvallinen aikuinen. Kyllä. Semmoinen, joka hyväksyy mut sellaisena kuin mä oon. Ootko vielä väleissä? Isä on kuollut. Okei. No nyt jutellaan siitä kohta enemmän. Hei sitten sä oot aika tämmönen näkyvä persona, voisiko sanoa tuolla mediassa. Oot ollut televisiossa ja eri ohjelmissa ja muuta, niin mitä tää on ollut? Onko ne ollut tämmöisiä kokeiluhaluisia juttuja vai onko se jotenkin, sanonko nyt rumaasti, jos sanon, että onko se ollut tämmöistä itsetunnon kohottamista vai mitä se on oikein ollut näissä kaikissa TV-ohjelmissa, plus sitten sä aktiivisesti teet sosiaalista mediaa tällä hetkellä. No nykyään sä otat kantaa niin kuin hyviin asioihin ainakin mun mielestä ja just niin kuin kerrot minkälaista niin kuin olla vankina ja tätä, mitä nyt ikinä sä kerrotkaan, niin mitä se niin kuin on? No, en mä tiedä. No, ennen vankilaa se mun some oli kyllä, se oli semmoista turhaa räkyyttämistä. Siinä ei ollut oikeastaan minkäännäköistä ideaa, että jotain huomiohakuista touhua se oli. Ja sitten kun mä olin ollut noissa televisio-ohjelmissa, niin mä hain elämänkokemusta ja totta kai siitä sai semmoista jännitystäkin. Ja sitten kun miettii sitä, että mä oon ollut joskus televisiossa ala-asti, niin kyllä siinä vaiheessa ihmisen pitää olla aika itsevarma, jos lähtee siihen. Ja no, mä kyllä olinkin aika itsevarma, tai siis on vieläkin, mutta kerranhan täällä vaan eletään. Kyllä. Et jos tuntuu hyvältä lähteä televisioon alasta, niin se pitää mennä. niin. Joo. Mutta joo. Tosissaan oot näkyvä persona. Ja sitä alkoholia oot pienestä pitää kitannut, mutta sitten jossain vaiheessa elämää tuli huumeet kuvioihin. Miten tää lähti? No mä olin pitkään huumeiden vastainen. Olin aina, että mä en koskaan koske huumeisiin. Oliko tähän syynä mikä? Tää kielteisyys? No mä oon vaan aina nähnyt ne huonona asiana, mutta sitten mä olin joskus, mitäs mä sanon, joku 2014-2015 vuonna, niin mä olin sitten semmoisten ihmisten seurassa, jotka käytti huumeita ja sitten vaan tarpeeksi, kun yksi kaveri oli rankuttanut ja mä olin humalassa, niin se sai mut kokeilemaan essoja. Ja, ekstaasia. Niin, ekstaasia. Ja mä jäin niinku saman tien niinku koukkuun siihen. En mä sitä siis niinku sen jälkeen joka päivä vetänyt, mutta aina kun lähdin juhlimaan, niin aina ryypättiin ja vedettiin sitten ekstaasiaa ja näin. Että siitä se helvetti kyllä sitten huumeiden kanssa alkoi. Oliko tämä hyväkin kaveri, kuka tämän rankuttelun seurauksena sai sut käyttämään? No mietipä vähän se, oliko hyvä, kuka niinku mutta rankuttaa. Siis niinku siinä hetkessä. No kyllä se siinä hetkessä oli hyvä kaveri, ja se oli vielä sitten, kun se oli vanhempi kuin minä, niin se oli, en mä tiedä, nyt kun mä mietin, niin se oli jollain tavalla ihan vitun kiero, että se sai niinku jollain tavalla mut aivopestyä siihen, että huumeet on hyvä, sitä kannattaa kokeilla. Kyllä. Että kadun sitä kyllä sitä hetkeä ikuisesti, että olen ottanut se elämäni ensimmäisen sieltä. Eli se lähti siitä, kun kerran kokeilit, niin aina kun tuli oltua niin sanotusti juhlimassa, niin susta tuli tämmöinen niin sanottu viihdekäyttäjä. Niin. Nykypäivänähän ei saa puhua viihdekäytöstä. No niin, kun mä just niin. Tässä sormia heiluttelet niin. Niinku heittomerkeissä, että mä en kyllä itsekään niin tunnusta sanaa viihdekäyttäjä. Satunnaiskäyttö, kun viihdekäyttökin on sitten taas sanana semmoinen, että siinä on se sana viihde, niin eihän se ole mitään viihdettä todellisuudessa. No ei ole. Joo, tiedä mistä puhut. Joo. Mutta siitä se lähti sitten se juhliminen sitten myös näiden huumeiden kanssa. Kyllä. No, sitten päästään ajassa vähän eteenpäin, niin sun tosissaan, niin kuin äsken sanoit, että se isä kuoli silloin 2016, niin miten tämä vaikutti suhun? Ja sun veljeen? Osaatko kuvailla? No, mun veljeen se vaikutti silleen, että veli rupesi, siis mun veli on narkkari ollut hyvinkin nuoresta lähtien. Sanotaanko päihteiden väärinkäyttäjä? No, päihteen väärinkäyttäjä. Päihdeongelmainen, miten se nyt sanotaankaan. Mutta isä kun kuoli, niin mun veli rupesi narkkaamaan sitten entistä enemmän, ja se, että veli ei varmaan muista edes seuraavasta vuodesta mitään, niin kuin isän kuoleman jälkeen, niin sekaisin se oli. Ja mulla itselläni kävi silleen, että multa vietiin turvallisuuden tunne, eli vähän niin kuin matto jalkojen välistä, että se mun elämän
yksi tärkeimmistä ja rakkaimmista ihmisistä, joka suojeli mua ja joka niin kuin hyväksyi ja rakasti mua sellaisena kuin mä oon, niin se oli viety multa. Niin mulla rupesi sitten jossain vaiheessa kyllä se oma tilanne sitten menemään niin huonoksi, että rupesin taas niin kuin käyttää alkoholia, sitten taas vähän huumeita siihen, sitten rupesi menemään vaan enemmän ja enemmän niin kuin alamäkeä, ja mulla tuli niihin aikoihin sitten just avioerot ja kaikki, niin aika huonolla mallilla rupesi olemaan elämä. Jota ei kyllä silloin vielä tajunnut, että olevina esitti itselleenkin, että ei mitään se on mitään hätää, että kyllähän mä pärjään. No en todellakaan pärjännyt. Vähän heikko tilanne rupesi olemaan sitten. No hei, sä itsekin käytit päihteitä siihen aikaan, veli käytti sitten ehkä vähän runsaammin, niin miltä tuntui, siis mä oon itse tätä niinku pohtinut, että kun läheinen käyttää päihteitä ja itselläkin on se tausta niiden päihteiden kanssa, niin miltä se niinku tuntuu siinä? Se menee aika toksiseksi se suhde, niin kuin suhteessa esimerkiksi veljeen, sisaruksiin. No joo, mutta siis meillä on kuitenkin niin sen verran ikäeroakin, ja meillä on eri porukat, ja on eri tapoja tai tyyliä käyttää huumeita, että ne niin kuin mun veli ja sen kaveriporukka oli oikeasti jo aika pohjalla, että ne käytti niin kuin suonen sisäisiä ja tällaisia, ja meidän porukka nyt ei ollut silloin taas vielä semmoinen. Mutta en mä tiedä. Tää on kyllä vähän jotenkin ristiriitainen juttu. Mä en koskaan hyväksynyt veljen huumeiden käyttöä, mutta silti mä itekin käytin. Kyllä. Sillä mä tätä just kysyin. Niin. Että... Niin, kyllä mä ymmärrän mitä tarkoitat. Että se on niin tietenkin, on se oikeasti aika hankala. Että vaikka siinä tilanteessakin vertaisi sitä, että toinen vetää suoneen ja tälleen ja mä en tee niin ei se kyllä se munkaan käyttö niin hyväksyttyä ollut ihan siinä missä veljenkään. Että se on ihan sama mihin reikään sitä vetää ja millä tavalla, niin se on ongelma joka tapauksessa. Kyllä. Että just sitä, että kun aina, tai niin kuin monella on se stereotypinen kuva, että sanot, että se päihteiden väärinkäyttäjä on aina se, kuka käyttää IV:nä suonen sisäisesti huumeita, mutta kyllä sitä tarpeeksi kun nokkarystä menemään, ihan samalla tavalla sitä ongelma tulee. No joo, tulee. Mutta itselläni on ollut aina sitten taas se, että mä oon aina niin kuin, mä oon vihannut ja mua on aina oksettanut ja ällöttänyt niin kuin suonen sisäisesti niin käyttävät ihmiset, tai se pelkästään se niin kuin ajatus ees. En mä sano, että mä sen parempi oon, vaikka mä oon vetänyt nokkaa ja niin edelleen, mutta joku siinä on ollut, että mä en ole itse ikinä siihen lähtenyt. Ja no, yksi syy on totta kai sekin, että mun mielestä se on niinku todella pelottavaa. Se on ihan todella pelottavaa, että niinku ihminen pistää itteensä. Niin, luojalle kiitos, mä oon pelännyt sitä asiaa ja joku järki on ollut itselläni päässä, että en ole siihen lähtenyt. Onko sulla ehdotettu ikinä tämmöistä, että tossa olisi? On. Okei. Ja kaveri olisi totta kai auttanut sitten joo, varmaan. Totta kai, joo, kaveri on ollut kyllä sanonut, että hän voi laittaa ja tälleen ja näin, niin ei ollut sen jälkeen mun kaveri enää. Joo. En kyllä niin kuin näe. Mun mielestä niin ihminen, joka tarjoutuu toiselle hyvää hyvyyttä ja ensimmäiset vedot vetämään, niin se ei ole kaveri, se ei ole ystävä. Ei kyllä. Todellakaan, koska kaverit ei tee niin, on todelliset kaverit tai ystävät. Kyllä. No hei, se isän menehtymisen jälkeen ja muuta, niin sä saat idean perustaa oma yrityksen. Joo, kaiken lisäksi senkin vielä. Niin. Että mä silloin isäkuoleman jälkeen rupesin tekemään töitä ja perustin sen yrityksen. Mikä yritys se oli? Kauneusalan yritys. No mikä yritys? Sparkling Diamond. Okay. Tein siis kynsiä, ripsiä, koulutin ripsitekniikkoja, tein huulitäytteitä ja kaikkea tällaista. Alussa meni hyvinkin firmallakin, kun ei ollut niinkään se päihdeongelma vielä pahana. Että tai ainakin itsellesi uskottelit sillä tavalla, että hirveän ihan pahana. Silloin, kun 2016, kun perustin yrityksen, niin en käyttänyt silloin vielä. Okay. Silloin tällöin kävin juomassa. Okay. Että sain homman silleen tehty. Mutta siinä oli se, että mulla olisi pitänyt käsitellä sitä surua. Niin mä en käsittänyt surua muuta kuin sen, että mä vaan tein töitä ja rupesin haaliin rahaa. Eikä voisiko tämmöinen niin työnarkomaani? Kyllä. Ihan, se meni ihan sairaaksi. Mulla oli sellaista, että mä saatoin monta kertaa päivässä katsoa firman saldoakin, että paljon siellä on rahaa, ihan kun ne häviää ne rahat. Sitten siitä tuli tosiaankin pakkomiele. Että se meni ihan todella pahaksi. Ja noin
puolitoista isän kuoleman jälkeen, kun perustin myös sen yrityksen, niin paloin loppu. Meni yöunet kaikki. Niin sitten sainkin silloin rauhoittavat niin kuin reseptille. Ja siitä lähti sitten se toinen ongelma, bentsojen käyttö. Mutta siis sulla oli tosi menestynyt yritys, eikö Niin ollut? oli. Ja sä teit keikkahommia ympäri Suomea. Ja... Kyllä. Joo. Oli tosi menestynyt näin, mutta totta kun puhutaan, niin se, jos mulla on paha olla, niin ei se auta mitään, että mulla on rahaa ja paljon asiakkaita ja teen töitä. Kyllä. Ei todellakaan. Että se firma meni sitten, tai niin kuin asiat meni vituuksi. Mun päihdeongelma kasvoi, mun paha olo kasvoi, niin eihän siitä työntekemistäkään tullut enää mitään. Että kyllä ihan niin kuin suoraan sanottuna, että hävettää siihen pisteeseen, mihinkä niin kuin mullakin meni firma-asiat. Vittu, kun olisin tajunnut aikaisemmin laittaa firman kiinni, pillit pussiin ja hakea itselleni apua. Kyllä. Mutta eikö ollut näin, että sä jossain vaiheessa yritit hakea sun päihdeongelma-apua, mutta se torpattiin se idea jostain syystä? No, joo, ekan kerran yritin hakea joskus 16 tai 17 kesäisenä apua, kun tajusin, että mä oon oikeasti alkoholisti. Mä soitin silloin terveyskeskukseen ja kerroin hoitajalle, että on sen ja sen ikäinen ja kerroin tilanteesta, että mulla on oikeasti, niin kuin, mä epäilen, että mulla on tosi paha alkoholiongelma, että tarvisin apua ja lääkärille ajaa. Tämä hoitaja sanoi mulle, että meillä ei ole sulle antaa tänään lääkärin aikaa, soittele huomenna uudelleen. Et soittanut? No, arvaa vaan, en soittanut. Rupesin juomaan ihan rehellisesti. Muistan sen kuin eilisen päivän, että lähdettiin viinakauppaan ja 07 sisuviina naamaa. No hei, meidän vähän poukkoilen aiheet, mutta ei se mitään. Sullahan on siis lapsia, ja miltä se tuntuu elää semmoista niinku heittomerkissä niinku kaksoiselämää, että siinä oli tätä, no väkisinkin kun on huumeet ja jollain tavalla se rikollisuus läsnä, niin miltä se tuntuu elää tämmöistä niinku huumeiden ja rikoksiin värittämään arkeen niinku lapsiperheäitinä? Ja ihan täysinhän se oli kaksoiselämää. No eihän se varmaan niinku helppoa ollut, kyllähän se oli aika stressaavaa ja sitten niin tuosta rikollisesta maailmasta, kun tulee aika paljon stressiä, että hommat kun ei aina sujuu niin kuin pitäisi, niin se stressi ja kaikki muu. Sitten yrität olla skarppina ja pirteinä kotona äitinä, niin se oli oikeasti tosi raskasta. Mitäs kaikkea sillä niin tuossa kohtaa, jos niin miettii, että se firma meni ja muuta, ja sitten oot se kotiäiti ja silloin tällöin bileetät ja muuta, niin oliko se niin minkälainen niin meininki silloin niin rikollisuuden kanssa? Että pyöritte semmoisessa porukossa, missä oli tämmöisiä, niin sanotaanko tai tämmöisiä oikeasti niin rikollisia henkilöitä, vai oliko ne kans vähän semmoisia niin sanotaan nyt se viihdekäyttää, vaikka sitä nyt ei saa käyttää, mutta... No sanotaanko, että mulla oli niihin aikoihin, voisiko sanoa, että 3 erilaista kaveriporukkaa. Yksi kaveriporukka oli, minkä kanssa olin tekemissä arkisin, oli tämmöisiä NS-normaali-ihmisiä. Ja sitten oli se toinen porukka, joiden kanssa käytettiin huumeita ja piletettiin. Mutta sitten oli se kolmas porukka, joiden kanssa me tehtiin rikoksia. Että kyhältiin päivät pitkät sitä, tätä, ja tehtiin rahaa. Että sen koko ajan niin mä oon tehnyt rikoksia. Sen enempää niistä kertomatta, kun kaikki ei ole vanhentunut. Ei ole tarkoitus aiheuttaa ongelmia tällä. Joo, ei enää, kiitos, niitä on ollut ihan tarpeeksi. Mutta siis on paljon niinku rikoksia, mistä en ole jäänyt kiinni. Joo. Sanotaanko, että on hyvin vähäistä jäänyt kiinni. Ja nämä on niiltä ajoilta just kun en niinkään ollut vielä sekaasi. Että ei tullut niin paljon niitä päihteitä käytettyä, niin asiat ja bisnekset niinku sujuu. Että onhan se oikeasti aika kaksoiselämä, että teen rikoksilla vituusti rahaa, plus se, että mun firma tienaa vituusti rahaa. No, rahaa oli. Niin kyllä. Mutta silti sitä menikin. Meni. Joo. Ja se, että niin kyllä ei se rahaa kyllä helpottunut siihen omaan pahaan oloon. Se vaan toi sitten sen mahdollisuuden, että mä vedin oikeasti, kun lähdettiin viihteelle, niin silloin vedettiin hyvinkin kalliita huumeita, niin kuin just kokaiinia ja tällaista. Että oltiin kyllä kuin herrasmiehet ja ryystettiin skumppaa ja vedettiin kokaiinia naamaan. Niin. Mut joo, no se sitä
kokainia vedit ja olit kun mikäli konsanaan. Mutta mä haluaisin kysyä, että mikä kun säkin oot tommonen, sanotaan nyt, että sä niinku ulospäin näytät tosi itsevarmalta ja tämmöiseltä niinku, ehkä niinku tämmöisen alamaailman sopivalta henkilöltä. Niin mikä se naisen asema on siellä päihde- ja rikosmaailmassa? Et sanotaan, että onko se hyvä vai huono? No, kokeeko naiset väkivaltaa rikollispiireissä ynnä muuta? No, sanotaanko tälle, mä puhun vaan omasta kokemuksesta, että tietyissä piireissä mä oon ollut varmasti ihan hyvä ja arvostettava ihminen. Ja oon aina ollut niin sanotusti yksityisyrittäjä tuossa rikollismaailmassa, joka on aiheuttanut sitten paljon myös varmaan vitutusta ja kateutta, mitä nyt ikinä onkaan, että jotkut jätkät ei ole ollut niin sanotusti yhtä hyviä työssä kuin minä. Mä en ole koskaan kumartanut ketään, mä en ole kenenkään persettä nuollut, niin mä oon kyllä saanut turpaanikin sitten jo aika paljon. Ja eli ihan fyysistä väkivaltaa? Kyllä, okay. on henkistä ja fyysistä. Multa on yritetty viedä mielenterveys vainoamalla, uhkailemalla. Sitten noissa piireissä, kun on valitettavasti tosiasia se, että ei ole mitään järjellistä syytä edes välttämättä, miksi sut hakataan, niin mut on ansotettu, mut on hakattu, mä oon seksuaalisesti hyväksikäytetty, mut on huumattu niin sanotusti ja käytetty sitä tilaisuutta sitten hyväkseen ja kaikkea tällaista, että ei se ole oikeasti loppujen lopuksi maailma sellaista, että siellä jätkät arvostaa naisia ja kunnioittaa ja mulle jo aikoinaan, kun yksi vääryys tapahtui, niin sanoin tästä yhdelle isommalle ihmiselle tuolla piireissä, niin se sanoo mulle näin, että meidän säännössä ei kielletä nöyryyttämästä naisia. Niin okay. Se lause rupesi mulle niinku avaamaan enemmän vaan sitä todellisuutta, että ei vittu, näähän on ihan pellejä. Että niinku... Okei. No kun siis aiemminkin tässä yksi kävi tai tehtiin podia ja just kysyi siltä tätä niinku sitä naisen asemaa. No, sillä on vähän eri näkökulma tähän hommaan, mutta se sanoo kyllä, sekin just sitä toi ilmi, että ei se mitään ruusulla tanssimista ole ja tulee helposti just hyväksikäyttöön ja tulee niinku väkivaltaa ynnä muuta sitten kuvioihin. On, ja sitten kun siihen niinku, esim. Meillä, kellä on perhe, niinku lapsia, niin niinkin sairaalle kun se kuulostaa, niin lapsetkin otetaan joskus niinku siihen kiristykseen ja uhkailuun mukaan. Et mulla on uhkattu, niinku, että mun tyttären käsi katkaistaan, mun lapset tapetaan, ihan siis niin pelottavia ja sairaita juttuja, että mä oon kiitollinen siitä, että mä oon päässyt tosta paskasta pois. Tuo kuulostaa aika rajulta. Se on. Ja toi on tietyllä tavalla niin vaan pintaraapasu noista asioista. Okei. Okay. Ja yksi mikä on niinku myös tosi surullinen asia, että tosi moni nainen, kuka kokee niin päihde- kuin rikollismaailmassa henkistä tai fyysistä väkivaltaa, ne jää sen asian kanssa yksin. Ne ei uskalla puhua kellekään, ne ei uskalla hakea apua. Koska aina on se pelko, että nämä hullut tulee ja tekee jotain. Joko itselleen tai läheisille. Että tämä on oikeasti ihan sairas, tämä rikollis- ja päihdemaailma. Ja sitten kun miettii, että mitä niin kuin nykynuoriso, tai sitten ketkä niin kuin lähtee hyvin varhain jo niin kuin sille rikolliselle tielle, niin sitten niin kuin ihannoidaan tämmöistä. Tai niin kun rikollisuutta ruvetaan ihannoimaan, niin ei välttämättä, tai ruvetaan käyttää päihteitä ynnä muuta, ei sitä välttämättä oikein tajua, että mistä tilanteesta sitä saattaa itsensä löytää hyvinkin nopeasti. Ei, ja siis sehän se tässä just ongelma on, kun nuoret ei tajua sitä, että ei se rikollinen tai se päihdemaailma, ei se ole sitä, niin kuin, että aina on hauskaa, on rahaa, ollaan lojaaleita ja siellä on mukaan sitä veljeyttä ja ystävyyttä, niin paskan vitut oikeasti ei ole.
Ja toivon, että mahdollisimman aikaisin mahdollisimman moni nuori tajuaa sen faktan, mitä se oikeasti se elämä on. Että ei ole se tilanne, että ne on tuolla soramontulla ja äijät uhkailee sitten siellä ja keksii velkoja, joita perivät ja tällaista. Se on tosi raadollista ja julmaa. Kyllä. Ja tiedätkö, ei niin kuin normaali ihminen, joka ei ole tällaisessa maailmassa elänyt, ei ne tajua, mitä se on. Niin, sitä voi ehkä sillä tavalla jotenkin havainnollista, että kun katsoo, tiedätkö, jotain rikollissarjaa tai jotakin, että wow, että tämä, niin kuin, onpa tämä sarja tämmöistä ja tämmöistä, mutta kun sitten oikeasti nekin niin kuin pohjautuu johonkin faktaan. Totta kai. Mutta sitä ei ehkä ymmärretä silleen. Ei niin. Mutta sen takia esimerkiksi tämä mun some, mitä mä teen nykyään, niin sillä on oikeasti tarkoitus, sillä on hyvä tarkoitus. Mä haluan kertoa ihmisille sen, kuka mä oikeasti oon, mitä mä oon joutunut kokemaan, mistä mä oon selvinnyt. Ja myös se, että mä haluan auttaa muita, kellä on vaikeita tai on vaikka samassa tilanteessa, missä mä oon itse joskus ollut. Ja yksi tärkein syy on se, että jos mä saan yhdenkin nuoren pelastettua, että se ei lähde sille tielle, millä mä oon ollut, niin se on oikeasti hyvä. Sä teet somella hyvää, jos on aika paljon seuraajia, niin... Joo, niin on. Niin kyllä mä uskon, että siellä joku niinku kuunteleekin näitä asioita. Kyllä mä itse asiassa mä tiedänkin kyllä, että kuuntelee ja mä vaan toivon sen, että mä pystyn auttamaan muita. No mut hei, sitten suthan on tuomittu vankeuteen niin eholliseen kuin ehdottomaan, niin onko minkälaisista rikoksista nämä tuomiot tullut? Mä olin 18 just täyttänyt, kun mä sain ensimmäisen tuomion, mutta tuomittiin törkeästä pahoinpitelystä silloin ja laittomasta uhkauksesta. Mä sain silloin siitä ehdonalasta ja sitten siitä meneekin hyvin pitkä aika, että mulla tuli, tai niinku itse asiassa se ensimmäinen vankeustuomio kun tuli, niin oli 2024. Mut tuomittiin silloin ryöstöistä ja törkeistä varkauksista, ampuma-aserikoksista ja kaikesta tällaisesta. Paljon se tuomio oli? 2 vuotta, 2 kuukautta haettiin ja sain 2 vuotta 4 kuukautta, eli tuomari koventi sitä vielä. Okei. Ja siinähän oli varmaan perusteena joku. No eiköhän tuossa ole ollut ihan hyvä peruste siihen, että saivat oikeasti vihdoin ja viimein mut tuomiolle, jonka olen kyllä ansainnut. Koko tuomio, vaikka se kovennettiin, niin olen ansainnut tuomioni, että ei ole kyllä syytön akka lähtenyt lusimaan. Ja hyvä, että lähin. Et sitten kun oli vankilassa, niin vankilassa ollessa kävi vielä käräjilläkin. Et silloin oli kanssa todella paljon kaikkia rikoksia, mistä sain sitten ehdonalasta. Itse asiassa mä taisin olla istumassa silloin siellä. Niin, mä muistan. Niin olit. Niin olit. Joo, en siis syytettynä, vaan niin muistan, olit. kun silloin soiteltiin ja niin. sitten sovittiin, että tuun katsomaan niitä. Kyllä, mutta nehän venyi silloin aika pitkäksikin. Mä muistan, kun olin siellä, niin vartijakin nukaati sinne, kun siellä meni niin kauan. Okay. Että liekö vähän tylsää ollut, mutta mä lähdin sinne paikan päälle sen takia, kun pääsi vähän vankilasta pois sitten. Muthan tuomittiin sieltäkin. Okay. Että sieltä sain kanssa, niin siellä oli törkeitä varkauksia, pahoinpitelyä, laitonta uhkausta, huumausainerikosta, kortitta ajoa, törkeitä liikenteen turvallisuuden vaarantamisia ja paljon muita. Eli voisiko olettaa, että kun näin paljon näitä liikennerikkomuksia, niin ihan hetki ei tarvitse korttia olla hakemassa? Ja kun et tietäisi. Joo, 7 vuoden ajokielto yhteensä, että tällä hetkellä on tieto, että vuonna 2029 saan kortin jossain. Että eihän näille saisi nauraa, mutta kun tässä jo tuttuja olla, niin voi tuttuja vähän, olla. Niin, ja kyllähän se kertoo vaan, minkälainen idiootti minä olen ollut, että tuolla on niinku ajellut ilman korttia milloin mitäkin. Ja nyt on vielä tulossa käräjät yhdet noista vanhoista jutuista, näistä kortittaa ajuista ja huumausainerikoksista ja näistä. Ja törkeä liikenteen turvallisuuden vaarantamista on epäiltynä, että saataan saada vaikka lisää ajokieltoa. Niin, mutta en mä tiedä, eikä mikään riitä. Totta kai on hölmöily, mutta kyllä se 7 vuotta ajokielto rupeaa riittää. Mutta hei, onko sulla, kun sä siis rikollispiireissä, sä oot pyörinyt pitkään ja nyt niistä
hiljalle irtautunut, niin onko suhun yritetty vaikuttaa vielä näistä vanhoista piireistä? Tai otettu yhteyttä jotenkin? On otettu yhteyttä ja on pyydetty niin sanotusti tapaamisia ja vaikka mitä muuta, mutta on katkaissut ihan täysin välit ja en halua olla millään tavalla tekemisissä kenenkään ihmisen kanssa sieltä entisestä elämästä. On se sitten päihteiden käyttäjä tai rikollinen, niin ei. Tiukka linja, se on hyvä. Ei, ja se on pakko. Niin kyllä. Jos mä haluan elää normaalia elämää, niin ei mun elämään voi kuulua rikolliset ja päihteiden käyttäjät. Ja mä oon kyllä hyvin onnellinen tästä tilanteesta, mikä on nyt. Tosi hienoa, että sä oot siinä just nyt. Millä tavalla sun lapset reagoi siihen sun saamaan vankeustuomioon ja sen vankeuden aikana siihen, että äiti nyt on sitten lukkojen takana? Ja mitenkä usein ne nyt kävikään sua tapaamassa? No siis sanotaanko, että vanhimmat pojat, niin ne oli kyllä hyvin iloisia siitä, että mä lähdin vankilaan, että tuli stoppi kaikelle mun touhulle. Tytär on sen verran pieni, että hänestä se ei ollut hyvä asia. Ja totta kai niin kuin ikävä varmasti oli ja näin. Lapset kävi säännöllisesti tapaamassa. Aina 2 viikon välein oli lapsitapaamiset. Tai sitten välillä otettiin myös perhetapaamisia. Sitten vanhin poika kävi joka lauantai koko tuomioajan mua moikkaamassa. Ja. Tytär ei oikein tykännyt sitten loppujen lopuksi niitä pleksitapaamisista, koska hänestä se oli tosi vaikea, kun se ei voinut koskea mua. Me ei voitu halata, suukotella eikä mitään, niin me ei otettu ollenkaan sen takia niitä normaali pleksitapaamisia, kun se ei ollut lapselle hyvä. Se oli oikeasti todella huono juttu. Okei. Okay. No minkälainen kokemus se vankila oli? Pelottiko se mennä sinne? Ja oliko sulla se mielikuva niin kuin oikeanlainen sitä, niin kuin, sitten sen vankeusajan suorittamisesta, vai minkälainen se oli kokemuksena? No totta kai sä sanoit, että sä niin kuin sanoit, että se oli hyvä, mutta kuvailisitko vähän niin kuin enemmän, että minkälainen se oikeasti oli sitten, kun vietiin? No, Suothan vietiin kotoa käsiin sinne samana iltana, kun tuomio tuli. Niin vietiin. Se on kyllä, olihan se alku varsinkin ihan saatanan rankkaa, että vietiin se vapaus ja sen vasta tajuus siellä vankilassa ollessa, että mitä on, kun vapaus viedään. Se on oikeasti ihmiselle todella tärkeä asia, se, että sä oot vapaa. Alussa mun oli tosi vaikea kotiutua sinne ja mun oli todella vaikea niin kuin totella käskyjä. En ole ikinä oikein hyväksynyt sitä, että virkamiehet mua käskyttää ja nyt se oli vaan toteltava ja mentävä ja tehtävä niin kuin ne sanoo. Mut kyllä mä sit sinne jossain vaiheessa kotiuduin ja rupesin viihtyä siellä. Siitä tuli jotenkin, no totta kai se oli mun koti sillä hetkellä ja mä elin siellä normiarkea ja mulla oli loppujen lopuksi niin kuin tosi hyvä olla sen jälkeen. Että mä viihyin siellä, mä viihyin yksin ja en mä tiedä. Välillä on ollut, kun nytkin kun pääsi siviiliin, niin välillä on ollut oikeasti kuulostaa varmaan hullulle, mutta kaipuu takaisin. Että kun siellä on niin tarkka rytmi ja kaikki päivät menee samalla lailla, niin jotenkin vaan välillä tulee semmoinen ajatus, että hitsi kun haluaisit takaisin. Eikö pitkään sä olit kiinni? No jo 10 kuukautta. Ja 10 kuukaudessa voisiko sanoa, että laitostuu jo? Ihan helposti. Ei, siis laitostuin kyllä yllättäen. Mä ihmettelen itsekin se, että kun ihmiset puhuu aina siitä, että kun linnaan joutuu, niin laitostuu, niin mä en tiedä mitä se on. Mutta onko, että se onkin tyylinen ihminen, sulla on ADHD ja muuta, niin sitten kun tarvii ne tarkat rutiinit, ja siellä ne on sitten. Kyllä. Ja ne tulee vielä määräyksenä. Kyllä, ja totta kai se sitten, kun on tarkat rutiinit ja aina ne samat hommat, se luo sitä turvallisuuden tunnettakin, kun se rytmi on siellä niin tarkka. Kyllä. Just kun on ADHD, niin se on tosi tärkeää, että on säännöllinen se rytmi, ja siellä oli. Niin ei mulla ole kyllä loppujen lopuksi mitään valitettavaa. Eihän se aina mitään juhlaa ollut, mutta kokonaisuutena niin lusiminen on kivaa. Tämä ei ole kannustuspohja. Ei ole kellekään, ei ole todellakaan. Mutta hyvä, että sait sillä päihdeongelman kuriin ja sait sieltä apua.
siihen Kyllä. elämänhetkeen. Ja Kyllä, ja mä muuta, sain niin. aikaa itselleni ja sain sen stopin niin kuin kaikelle paskalle, mitä itselläni oli. Ja oli aikaa miettiä, oli aikaa ruveta miettimään ihteensä. Ei se kyllä ihan helppoa aina ollut iltasi sellissä miettiä asioita ja käydä omia juttuja ja traumaja läpi, mutta en kyllä kadu hetkeäkään. Hyvä, se oli ehkä sun tämmönen, voisiko sanoa, että jopa pelastus, että sä Kyllä. joudut sinne. Ei kun ihan täysin. Sä itse muistat, mikä kondis mulla oli ennen vankilaa, niin väitätkö, että vankila ei tehnyt mulle hyvää? No, kyllä se huomattavasti pirteempi kaveri olit sieltä poistulossa, kun sinne lähtiessä, sanotaanko näin. Niin. Joo. Sähän valmistuit tuossa hetki sitten Keijo-koulusta kokemusasiantuntija. Kyllä. Onnittelut siitä. Kiitos. Joo, nyt on yksi haave käynyt toteen. Muistat varmaan, kun puhuttiin ennen vankilaa silloin, kun mulla oli vielä vähän hankala tai hyvinkin hankala tuo elämä, niin sanoin, että haaveilen siitä, että pääsisin auttaa muita ja pääsisin kokemusasiantuntijaksi. Niin mä oon nyt se, jee! No niin. Ja tosi hieno juttu. Susta on varmasti esimerkkiä monelle muullekin ja tosissaan sitten jonakin päivänä, kun jonnekin duuniin pääsit, niin varmasti osaat duunis hoitaa. Semmoista kysyisin, kun sä oot sitä väkivaltaa kokenut ja silloin lapsena, ja nähdään ylisukupolveutuu hyvin usein tietty toimintamalli. Niin heijastuuko tämä sun kokema väkivalta sun omiin lapsiin millä tavalla? No, se heijastuu sillä tavalla, että mä en ole koskaan ollut henkisesti eikä fyysisesti väkivaltainen omille lapsille. En ikinä. Mä en ole koskaan tehnyt mitään pahaa tai satuttanut omaa lasta. En sanoilla, enkä muullakaan. Että mä oon vähän liiankin suojelevainen äiti lapsia kohtaan. Mun lapset tietää se. Mama bear. Niin on, että mulla vanhin poika asuu omillaan jo nyt ja silti mä oon vähän liikaa aina suojelemassa sitäkin kaiketa, mutta välillä vaan pitää sitten antaa lasten lentää pesästä. Mutta se, että mä oon tänä päivänä omille lapsille ihan niin kuin, miten se sanotaan, että ihan erilainen kuin mun äiti oli mua kohtaan. Eli päinvastainen. Päinvastainen. Kato, kun tässä häkeltyi, niin unohti sanaa. Mutta niin, siis ihan päinvastainen on. Mä tiedän, että mä oon hyvä äiti, mä oon rakastava. Mä annan tietenkin myös rakkauden kanssa rajoja niille. Totta kai. Ja mä muistan se, että tuosta joku aika sitten, kun yhteen juttu haastateltiin mun lapsia, niin kysyttiin niiden mielipidettä äitistä, että minkälainen äiti on. Niin sanovat, että niin äiti sanoo meille joka päivä, että se rakastaa meitä. Niin mun mielestä se oli tosi kiva, koska sehän on totta. Et lapset tietää, niin mä näytän niin sanoin kuin teoin lapsille se, että mä rakastan niitä ja mä arvostan niitä sellaisena kuin ne on. Vaikka lapset tekee virheitä, niin mä en koskaan huuda niille. Että mä oon itse kuullut esimerkiksi lapsena aika paljon huutamista. Niin mun mielestä se on niin kuin lapsen silmistä tosi pelottavaa. Ei lapsille pidä huutaa. Niitä pitää rakastaa. Kyllä. No joo. Miten sulla tällä hetkellä menee ja onko sulla mitä tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Kun sulla on nyt se kokemusasiantuntijakoulutus ja miten tästä eteenpäin? No en mä tiedä. Kohta itse asiassa ei mene montaa päivää, niin mä oon ollut, pari päivää eteenpäin, niin mä oon ollut 1,5 vuotta täysin päihteitä. Annetaan pienet sille. No mä aloitan nyt elokuussa työharjoittelun ja sen jälkeen olisi sitten tarkoitus hakea opiskelemaan mielenterveys- ja päihdepuolelle. Okei. Niin en sano muuta sen varmaksi, kun mikä ei ole varmaa ennen kuin se on varmaa. Ei kyllä. Mutta mulla on mennyt hyvin tässä ja mulla on tarkat arkirytmit. Mä vietän paljon aikaa salilla, pyöräilen, harrastan kaikkea ja on lasten kanssa tosi paljon. Että ei ihminen paljon elämään muuhun tarvii. Mä oon sopivasti onnellinen. Se kuulostaa just täydelliseltä. Ainakin mun korviin. Kyllä. Että sopivasti kaikkea. Niin ja se, että mulla on hyvä olla itteni kanssa, mulla on niinku henkinen ja fyysinen vointi on hyvää,
niin kyllä mä arvostan sitä oikeasti todella paljon. Että on selvinnyt kaikesta täysjärkisenä, niin se on ihan kiva. Oliko se tulossa, onko se pöytä puhas, vai oliko se tulossa vielä jotain? No, on tulossa vielä käräjät, mutta katsotaan mitä niistä tulee, niin että siellä on törkeä ryöstö ja törkeä varkaus. Ne on näitä vanhoja juttuja, mutta katsotaan, mitä käy. Mutta sullahan on tosi paljon näyttöä jo siitä, että oot mennyt elämässä eteenpäin ja muuta, että jospa niilläkin olisi joku vaikutus sitten siihen, mitä sitä ikinä tuleekaan. No, kyllähän niillä on vaikutus, koska mä oon aika elävä esimerkki siitä, että mä oon muuttunut elämän suunnan ja mulla on mennyt kaikki asiat hyvin. En ole tehnyt rikoksia, en ole käyttänyt päihteitä. Mä oon kunnon kansalainen nykyään. Minusta se on hyvä juttu. On erittäin hyvä. En olisi uskonut, että voin sanoa joskus, että mä oon yhteiskuntakelpoinen. Mutta nyt se tuli sanottua. Nyt se tuli sanottua, niin. Ensimmäistä kertaa ääne. Niin. Ja vieläpä nauhalle. Niin, ja se on fakta. Hei, jos tätä nyt joku tämmönen nuori tai tämmönen henkilö, kellä menee elämässään huonosti ja se nyt on ajatellut, että nämä päihteet voisi olla ratkaisu elämään tai ehkä mä lähden hakemaan hyväksyntää sillä, että mä rupean rötöstelemään, niin mikä se neuvo on tämmöiselle henkilölle? Älä lähe. En mä voi sanoa muuta kuin, että ei ikinä. Rikokset ei kannata, päihdemaailma ei kannata. Ja se, että mä tiedän, että osa kuuntelijoista varmasti elää tällä hetkellä rikollista elämää tai käyttää päihteitä, niin mä haluan sanoa kaikille, että koskaan ei ole liian myöhäistä muuttaa elämänsä suuntaa. Toi oli hyvin sanottu. Mun mielestä tämä on hyvä päättää tähän. Hei, kiitos, että osallistuit. Kiitos, kun sain osallistua.